Ui kaatana. Että 4 teelusikallista leivijauhetta. Arvakkaa monta mä laitoin. 2. No niin, tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa katsotaan osaanko mä leipoa mokkapaloja. Ja tehdään tää tietysti pienellä twistillä. Mä katsoo ohjeita vaan 20 sekuntia, jonka jälkeen mun pitää tehdä kokonaan ulkomuistista. Let's go! Mä vaan näytän tän teille, että tän näköiset ohjeet. Niin tässä vielä on nyt 20 sekunnin ajastin. Ja nyt ohjelma on nyt kääntänyt sen toistepäin. Ja nyt me katsotaan tätä ohjetta 20 sekuntia. Aika alkaa nyt. 200 grammaa voita, 3 munaa, 2 desiä maitoa, leivinjauhetta, 1,5 teellä. Nyt se. No, mitä tuossa nyt 20 sekunnissa näki, niin koitetaan nyt sillä. Mä en edes muista paljon siihen meni mitäkin. No niin, otetaan kulho. Mä saan katsoa siihen kuorutteeseen vielä sit toiset 20 sekuntia, koska mä en sitä molempia kattonut. Mitäs mä tarvitsin? Ainakin voita. Butter. Mä en edes muista enää paljon siihen meni sokeria. Se 3 desiä vai paljonko? Näette tossa paljon tuli oikeesti maitoa. 3 munaa. 3 munaa taisi olla. Vehnäjauhoja. Leivijauhetta. Viljasokeria ja sitten leivijauhetta. Nyt meillä on aika lailla kaikki. Ainakin mun muistaakseni. Nyt alkaa varmaan laittaa näitä ennen kuin mä unohdan tähän desimittari. Varmaan kuivat aineet. Okei, tehdään nää nyt silleen, miten mä oikeesti tekisin tää. Aloitetaan nyt sillä, että sulatetaan voi, koska mun muistaakseni ohjeessa oli, että sulatetaan voi. Noniin. Laitetaan sulamaan. Se oli 300 grammaa, jos oikein muista. Se on 50. 300 grammaa. Ei varmana. Jos 100 on noin paljon. Laitetaanko... Laitetaan 200, ei se 300 voi olla, sit tulee ihan kaveri. Ja sit onne nyt. Sitten laitetaan sulamaan. Oho, no tää ei nyt kuvannut, mut mä laitoin tänne siis 300 grammaa sokeria, koska niin mä ainakin uskoin. Ja sit 3 kananmunaa laitoin. Koska, niin. Kun nyt me vatkataan nää. Nyt vatkataan. Siinä on varmaan ihan hyvä. Nyt tässä enää kuvaa tuossa kuin äsken. Sitten me laitetaan... On tää voita. Voi alkaa sulamaan vähitellen. Niin, mitäs me nyt laitetaan? Laitetaanko me... Laitetaan vehnäjauhoja. Paljon sitä tuli? 3. Ehkä. No. Laitetaan ensin 3 desiä. Katsotaan miltä se näyttää. Eli 3 desiä vehnäjauhoja. Ainakin aluksi. Katsotaan miltä näyttää. Laitetaanko 4. Tossa oli 2 desiä. Siinä on nyt 3 desiä. Sitten vähän sekoitetaan ja katsotaan miltä näyttää. Mikrofoni tässä videossa ei nyt oo, kun niissä on joku tekninen ongelma, mutta mä saan sen kyllä korjattua. Niin että kuuluu varmasti hyvältä tää video. Kattokaa. Nyt mä sekoitan tätä, mä en yhtään tiedä kuuluuko tän näyttää täältä. Joo, nyt me laitetaan maitoa, että siitä tulee vähän tuollaista. Maitoa taisi tulla 2 tai 3 desiä. Mä laitan 2 desiä. Koska... Näin. No sit täytyy kyllä laittaa enemmän jauhoja. Laitetaan jauhoja 1 desi, niin sit jauhoja on yhteensä 4 desiä. Ja sitten 2 desiä maitoa. Laitetaan jauhoja 4 desi. Nyt siellä on 4 desiä jauhoja. Sit laitetaan 2 desiä vielä maitoa. Niin kuin ohjeessa luki. Ai.
2 desiä maitoa. Tää on ihan vetistä. Ehkä me lisätään vielä pari desiä jauhoa, joo. 1. Meillä tulee vähän parempi. 6 desiä. Kait. Ensin laitettiin 4 ja nyt laitettiin vielä 2, niin sit se on yhteensä 6. No niin, nyt alkaa näyttää jo paremmalta. Sitten me laitetaan kaakaojauhetta, tummaa kaakaojauhetta. Oliko se 3 ruokalusikallista? Ehkä. Nyt mä tiedän, että se ei ainakaan ole desiä. Niinku 1 kerta mä tein mukkapaloja. Meni vähän, meni vähän liikaa sinne. Siinä luki joku, en mä tiedä paljonko, mutta me laitettiin ne desein. Niin nyt laitetaan ihan tällä. 1, 2, 3. Ja sit sekoitetaan. Hyvä vaatetus mulla tehdä tätä mukkapaloja. Sitten laitetaan voit. 200 grammaa voita taisi olla tonne. Täällä tehdään voivelliltä. Ui kaatana. Ui kaatana. Näittekö te tuon? Ehkä me laitetaan vähän lisää jauhoja. Tää desi. Mä laitoin tonne nyt ton desi vielä lisää jauhoa. Leivinjauhetta oliko puolteelusikallista, olisiko ollut, ja sitten oli vaniljasokeria, sitä oli 1,5. Hei, kato, tästä tulee parempaa. Joo. Mä en oo ihan varma, pitikö sitä laittaa tätä leivinjauhetta 1 vai... Ei kun siis puolikas. Vai 1. Niin me laitetaan 0,75. Tossa on 5 milliä, me laitetaan siitä puolikas. Vähän alle. Tollanen. Sinne menee 1. Ja puolikas. Ja sit sekoitetaan. Nyt me maistetaan ja sitten katsotaan pitääkö lisätä vielä jotain. Tää on ehkä vähän enemmän leivijauhetta. Se tuo kuitenkin sellaista pientä kirpeyttä. Joo, mä oon mokkapalotaikinaa kuitenkin sen verran joskus syönyt lapsena. Siinä on se pieni kirpeys. Ja sit laitetaan ehkä vähän sokeriakin vielä. Se ei ollut niin makeeta. Niin laitetaan ehkä 0,5 desiä sokeria. Uuni olisi varmaan pitänyt laittaa päälle ja arvakkaa, tiedätkö kuinka kuumalle. No enpä tiedä. Tai kuinka pitkäksi aikaa. Mut kun me tehdään se kuorrute, niin mä voin katsoa siinä samalla, kun mä käytän sen 20 sekkaa siihen. Kun mulla oli 20 sekkaa aikaa katsoa se kuorrute siihen päälle, että mitä siihen tulee, mä voisin siinä samalla katsoa ton uunin. Mulla on tässä timeri, aika lähtee nyt. 50 grammaa margariinia, 200 grammaa tomusokeria, vahvaa kahvia ja 1 teelusikallinen vaniljasokeria. Ja loppu. Samalla mä näin, että se oli 200 astetta 15 minuuttia. Mä vähän mietin, että onko se joku 200, kun yleensä ne on jossain 200. Niin nyt tiedetään. Täältä. Noin. Sitten aletaan tekemään sitä kuorutetta siihen päälle. Kun tuli ainakin 2 ruokalusikallista vahvaa kahvia. Sitten tuli tomusokeria. Täällä on tomusokeri. Sitten tuli tummaa kaakaojauhetta, joskin oli joku ruokalusikallinen.
ja voita. No niin, lähdetääs. 50 grammaa voita. Tummaa kaakaojauhetta. Ja ennen kuin mä laitan noin lämpeen, niin laitetaan kahvikeittymään. Elikkä vahvaa kahvia tästä kakkoseen asti. Noin. Sitten 1,5 mittaa tänne. Noin, siellä on nyt kaikki tarpeelliset. Laitetaan tosta päälle. Noin. Uuni oli nyt tarpeeksi lämmin, niin nyt voidaan laittaa tää tähän pellille. Laitetaan. Se tapahtuu näin. Boom! No niin, siinä on nyt laittu pellille. Mä tein miltä sen kuluu. Näyttää, laitetaan tonne uuniin nyt. Ja boom! Siellä on tuunissa 15 minuuttia. Noniin. Ja kahvi on meillä valmista. Sitä oli 2 ruokalusikallista muistaakseni. No 1, 2. Sihvelillä vähän sekoitetaan. Vai kihveliä, mä en tiedä mikä tää. Ja muistakaa tilata, jos olette kattonut tänne asti. Se merkitsee mulle tosi paljon. Ja sitten kohta voidaan saada 200 tilaajaa täyteen ja sitten kohti 500. Mun on tavoite tälle vuodelle 1000 tilaajaa. Mä uskon teihin, että me päästään niin pitkälle. Sitten mä en yhtään muista paljon siihen tuli kaakaojauhetta, niin laitetaan tosta nyt vaikka ensin desi. Tossa noin desi. Otan ehkä vähän lisää tätä tuomusokeria. Tuon verran vaikka. Ruokalusikallinen. Ja mites meillä menee nää mokkapalat täällä? En tiedä menikö vähän liikaa leiviä, että en tiedä. Se on vasta 5 minuuttia ollut se, että nyt otetaan 10 minuuttia. Mutta ei me tosin kyllä voida tätä jättää tänne. Mä tein tän ehkä vähän liian aikaisin. Voi kakkaa. Otetaan tää levy pois päältä. No niin, otetaan 10 minuuttia. Minutes later. No niin, mä oon tässä nyt ottanut 15 minuuttia ja se näyttää tollaselta. Taidaan ottaa se nyt pois sieltä. Tuohon laitetaan. Siitä tuli vähän epämuodostunut, ehkä vähän enemmän tohon suuntaan kuin tänne suuntaan, että joo, mutta ei haittaa. Sitten mä laitoin tän taas takaspäin. Vitsi, en osaa siivota oikeesti. Tää nyt oikeesti jotenkin. Voidaan ehkä vähän siivota, joo. Joo, aika hyvin sain siivottua, vaikka itse sanoinkin, ei tos mennyt joku pari minuuttia. No niin, ja tää alkaa täällä ole. En tiedä, ehkä vähän liian paksua tuli. Haetaan toi tuohon nyt. Se on ehkä vähän jähtynyt. No ei oo kyllä jähtynyt yhtään. No niin, mä otin nyt veitseen, nyt voidaan kaataa tää tähän. Toivottavasti menee hyvin. Ettei te varmaan näe mitään. Nyt tää menee tänne reunalta vai ylitte. Mä en tiedä miten mun äiti saa tästä niin hyvän näköisen. Ei jumala. Vähän meni ehkä epätasaisesti. Ihan on hyvin. Tosta laitetaan vähän noin päälle. Mitä tästä nyt voisi odottaa? Kuntousvideossa tekee mokkapaloja. Paljon toivottu mokkapalavideo. Niinpä tietysti epäonnistui. Nyt annetaan tuon vähän jäähtyä ja maistetaan sit miltä maistuu. Tän näköinen. Tästä saa hyvän thumbnailin. Mokkapala. Joo, nyt mun äiti tosiaan kertoi, että toi olisi pitänyt kuorutetta tuohon päälle tehdä tuplamäärä. Enpä tiennyt, mutta it is what it is. Ja sit kun mä katsoin näitä ohjeita nyt, kun mä sain tän valmiiksi. No, mä näytän teille nyt, että mitä siihen olisi pitänyt tulla ja mitä mä laitoin. Mutta mä ainakin näin täällä sellaisen, että 4 teelusikallista leivijauhetta. Arvakkaa monta mä laitoin. 2. No joo. Ainakin voita ja munia ja
maitoa ja sokereja meni oikein määrä. No ei, se on niin tarakkaa. No niin, sit voidaankin maistaa, miltä toi maistuu. Joo, sen kuuluisi olla ehkä vähän mehevämpää täältä sisältä. Ehkä vähän enemmän leiviä. Ei tää pahaakaan oo. Kuortetta ehkä oli vähän liian vähän. Tilatkaa kanava. Tässä on vielä tää lopputulos, että maukasta. Joo, mutta eikä tää video alkaa olen tässä. Tilatkaa, tykätkää. Me nähdään ensi videossa. Se on moro.